How I wish. Kuinka toivoisinkaan. I was there in that little humble home. Että olisin siellä köyhässä pienessä kodissani. When it was so cold in the winter time. Ja kun siellä oli talvella niin kylmä. Dad used to go and just lay down right there close to the door. Niin isä meni siellä nukkumaan sinne oven lähelle. Mama used to come close to her. Ja äiti nukkui ihan kiinni isässä lähellä. My oldest brothers began to get close to mama. Ja sitten vanhin veljeni meni and ihan äitiin kiinni. We used to warm one another. Ja me lämmittimme toinen toisiamme siellä. We didn't feel the wind, we didn't feel the coldness. Emme me kokeneet tuulta ja kylmyyttä. In that place. Siellä silloin. In that little place. Siellä pikkumajassa. I can feel the presence of the Lord. Minä havaitsin Jumalan läsnäolon siellä. I'm here. Ja nyt mä olen tässä. I don't feel nothing. Eikä täällä ole mitään. Mä en koe mitään. How much you can bear? Kuinka paljon kykeneekään yksi ihminen kantamaan? How long you gonna go without a relationship? Kuinka kauan kykenet jatkamaan matkaasi ilman suhdetta? How long you gonna be a self-made God that you can do everything that you don't need God? Kuinka kauan sinulla on tämä itse tehty Jumala, että voit tehdä mitä haluat, etkä Jumalaa tarvitse?